Haastattelussa Taalerin toimitusjohtaja Peter Rämsi. Takana on nyt Taalerin 4. kvartaali, tai teknisesti se on ollut takana jonkin aikaa, mutta nyt saatiin tänään luvut. Jotka alkuun ihan nopeasti yhteenvedon tai kommentit siitä, että miten kvartaali teidän näkökulmasta meni? No, me toteutettiin meidän strategiaa aika määrätietoisesti. Et toki tämä SolarWind 3 lanseeraus on iso asia meille. Sitä on valmisteltu pitkään. Näissä muissa liiketoiminnoissa bioteollisuudessa niin tehtiin ensimmäiset sijoitukset. Se on mun mielestä todella tärkeää. Me ollaan kuitenkin saatu sijoittajan luottamus siihen, että me tehdään kestävän kehityksen ja vaikuttavuuden ympäröisiin bioteollisuuteen näitä sijoituksia. Niitä tehdään. Toki siellä on muitakin DD:tä menossa, mutta konkretiana ne näkyy. Sitten kiinteistöliiketoiminnan puolella, niin kun siellä on näitä sijoitusmandaatteja, niin tietysti niitä edistetään siinä samalla tavalla kuin aikaisemmin. Ja viimeisenä niin kuin Garantia, aivan fantastinen tulos, operatiivinen tulos. Ja kyllä se on niin kuin kovan työn tulos tietysti, että me päästään siihen pisteeseen, mutta heillä vähän vastoinkäymisiä taas sijoituspuolella, mutta se on semmoista, joka tasoittuu sitten yli ajan. Että kaiken kaikkiaan niin edetään niin kuin tässä sovittu ja kerrottu. Niin, jos katsotaan laajemmin niin koko päättynyttä vuotta 2022, niin miten sä näet, miten Taalerin strategiansa osalta niin eteni koko vuoden ajalta, jos tarkastellaan? Joo, kyllä me mentiin eteenpäin siinä määrin kuin mitä me haluttiin ja oltiin niissä asioissa aktiivisia, mitkä me oltiin päätetty jo aikaisemmin. Eli meillä on semmoinen strateginen tiekartta, jossa tietysti jokaiselle liiketoiminnalle on tietyt aktiviteetit joka vuodelle. Ja kun me katsotaan niitä näin jälkeenpäin, niin melkeinpä kaikki ne asiat, mitkä me haluttiin toteuttaa, me toteutettiin ne viime vuoden aikana. Mutta eihän se tiekartta niin kuin lopu yhteen vuoteen, vaan se jatkuu sitten semmoisena jatkumona tälle vuodelle. Ja nyt me ollaan sitten taas täyttämässä niitä laatikoita sen suhteen, että me toteutetaan sitä. Joo. Tietysti energian osalta isoin asia varmasti kuluvana vuonna on SolarWind 3-rahaston lanseeraus tai ensimmäinen sulkeminen. Itse kommentoitte tuossa tiedotteessa ja tilaisuudessa, että edelleen odotatte ensimmäistä sulkemista H1:lle ja tavoitekoko on myös ilmeisesti pysynyt samassa, eli noin 700 miljoonassa eurossa. Pidätte tätä edelleen realistisena, niin pystytkö vähän tarkemmin kertomaan, että miltä se uusmyyntitilanne ylipäätään siellä niin kuin näyttää? Joo, eli toki Suomessa niin Aktiahan on meidän strateginen jakelukumppani siinä. Meillä on tosi hyviä kokemuksia tästä biorahastosta heidän kanssaan. Toki siellä on vanhoja Taalerin pankkireita kanssa, mutta myös Aktian verkostoa. Eli he hoitaa Suomessa tämän jakelun. Ja sitten me hoidetaan itse nämä suurimmat vakuutusyhtiöt, niin sanotut Tier 1. Ja heidän kohdallaan nämä on sitten aloitettu jo nämä niin sanotut DD, eli due diligence-prosessit, jotka on aika kattavia. Ja tietysti sijoittajia kiinnostaa se, että kun me ollaan rakennettu sitä hankekehitysportfoliota, miltä se näyttää, missä ne on nämä kohteet ja minkälaisia odotuksia meillä on niistä. Että se on ihan sitä normaalia prosessia tämän tyyppisen rahaston lanseeramisen yhteydessä. Sitten sä kysyt siitä tavoitekoosta, niin me on sanottu, että me halutaan tuplata se entinen rahasto, joka oli 350 miljoonaa, ja edelleen pysytään siinä, että halutaan, että tämä uusi rahasto on enemmän kuin tuplat siitä. Kaikki edellytyksethän sille on. Meillä on hyvin osaava tiimi. Se on yksi Euroopan suurimpia. Meillä on erittäin hyvät yhteistyökumppanit niissä maissa, missä me toimitaan. Ja kyllä meillä on myöskin trackia sit näyttää, että me osataan operoida näitä. Eli siltä osin niin sanotaanko, että se meidän duuni, jota me on tehty tätä hetkeä varten, niin mun mielestä se on oikein hyvin reilassa. First closing jo H1 aikana tänä vuonna on tarkoitus. Luottamus on selvästi edelleen kova. Juu, pakko olla. Ei tässä hommia tehdä niin kuin turhaan näiden asioiden eteen. Kyllä. No Garantian 4. kvartaali oli jälleen kerran erinomainen suoritus, näin uskaltaa sanoa. Asuntolainen nostot on kuitenkin tilastojen perusteella vähentynyt niin kuin markkinalla aika paljon. Kävisitte läpi vielä vähän tätä dynamiikkaa, että miten siellä samalla niin kuin asuntolainatakausten kysyntä näyttää vetävän hyvin, mutta sitten taas toisaalta itse lainoja ei enää samassa määrin kysytä kuin esimerkiksi alkuvuonna 2022. Joo, on selvää, että meillä on semmoinen niin kuin rauhallisempi vaihe tulos tässä ja voi hyvinkin, että se vaikuttaa niin kuin meihin. Se ei vielä näkynyt viime vuonna ja se ehkä on merkki siitä, että sitä tuotetta tarvitaan. Eli kuitenkin on
ensiasunnon ostajia, on toisen asunnon ostajia. Meillähän niin kuin kuitenkin suurin osa näistä takauksista menee ensi- ja toisen asunnon ostajille. Toki on muitakin ja ei me voida mallintaa niin hyvin kuin ehkä joku muu tai ehkä yhtä hyvin sen, että miten he käyttäytyy tässä tilanteessa. Mutta se on selvä, viime vuonna me nähtiin, että tälle tuotteelle on tarvetta. Lasketaan kuitenkin sen varaan, että tässä voi olla semmoinen pieni notkahdus, mutta se tarve tuskin katoaa siitä mihinkään. Mutta se on ehkä, jos miettii sitä dynamiikkaa, just että pitää ymmärtää, että se on tietty asiakasryhmä, joka on tämän tarpeessa, jotka sitten käyttää tätä. Mutta ei me olla täysin immuuneja tietenkään markkinan yleiselle kehitykselle pitkässä juoksussa. Että kyllä siinä on joku tämmöinen derivaatta olemassa, joka iskee sitten meihin. Mutta ei näkynyt vielä viime vuonna. Luullaan kuitenkin, että se rauhoittuu nyt alkuvuonna ainakin. Joo. No entä sitten luottoriskit? Jälleen korvauskulusuhde oli hyvin lähellä nollaa. Mitä te nyt näette, kun tämä asunto- ja kiinteistömarkkina laajemminkin on nyt selvästi heikentynyt kuitenkin tässä alkuvuoden aikana ja viime vuoden lopulla, niin miltä luottoriski näkymää oikeastaan nyt näyttää? Joo. No se lähtee tietysti siitä, että sulla on hyvin kurinalainen tämä vakuutusten tai takausten myöntöpolitiikka. Eli se on niin kuin lähtökohta tälle. Eli se salkku, joka sulla on, niin sä pidät huolen siitä, että se vastaa niin kuin lähtötilanteessa sitä, mitä sä odotat, että sen pitäisi olla. Sitten sitä seurataan yli ajan ja tämän hetken tilanteen mukaan niin me ei olla nähty siinä kasvua, niin kuin riskikasvua siinä salkussa, joka meillä on. Eli se on se tilanne tällä hetkellä. Ja oikeastaan sen enempää me ei voida siihen niin kuin sanoa, että se on se tämän hetken tilanne ja sitten me seurataan sitä jatkuvasti. Mutta tällä hetkellä se tilanne on tämä. Siis analytikon ja sijoittajien kannalta on vähän vaikea sitä ennustaa, mihin se sitten asettuu. Tietysti varmaan ollaan samaa mieltä, että 0% ei ole realistinen pitkän aikavälin oletus korvauskulusuhteelle. Ei se tietenkään, se olisi aika harvinaista, että se olisi näin. Että silloinhan tietysti voisi kysyä, että ollaanko liian varovaisia, että jossain määrin pitää kuitenkin sitä jousta jännittää. Mutta tietysti se tämän tyyppisessä toiminnassa niin se tärkein on kyllä se kurinalaisuus siinä takausmyönnössä ja tehdään se kotiläksy hyvin. Aivan. Teillä on myös muita tuotteita kuin garantialaisuus, muitakin tuotteita kuin pelkät asuntolainan takaukset. Siellä on yritysluottojen takauksia, työeläkelainatakauksia. Niin oletteko nähneet näiden tuotteiden kysynnässä jotain muutosta nyt, kun korot on selvästi nousseet? No joo, siis voi olla, että niitä kyselyjä on ollut ja ehkä se johtuu siitä, että silloin kun yritykset tarvitsevat rahoitusta, että jos pankkikanava on kiinni, niin voi hyvin olla, että tämä on yksi semmoinen instrumentti, mitä sitten käytetään, jotta saadaan se laina nousemaan joko sijoitukseen tai investointiin tai mihin nyt sitä käytetään sitä rahaa. Mutta toki se on meillä hyvin tiedossa ja emme olisi yllättyneet, jos niitä kyselyitä tulisi enemmän tässä markkinatilanteessa. Mutta se on just, että mikä se rahoituskanava on, mitä sä käytät. Jos joku niistä tukkeutuu, niin sitten helposti tullaan meidän puheelle. No, teillä on ainakin meidän laskujen mukaan taseessa jonkun verran vielä ylimääräistä pääomaa. Me oltiin itse ennakoitu vähän isompaa lisäosinkoa, sitä ei tullut. Kuitenkin niin kuin olette sanoneet, että yrityskaupat on yksi mahdollinen käyttökohde näille ylimääräisille varoille, niin voiko tästä nyt vetää jotain johtopäätöksiä, että onko sieltä kohteita löytynyt vai onko kyseessä ihan varautuminen ja puhdas varovaisuus? No ehkä kaksijakoinen juttu. Toinen on tietysti se, että jos me katsotaan tätä meidän liiketoimintaa, niin me ollaan vielä ylösajovaiheessa näissä pääomarahastoissa. Ja siinä mielessä sehän on ihan fiksu, että sulla on tai sulla on semmoinen tilanne tässä markkinatilanteessa, jossa sä edelleen voit investoida sun liiketoimintaan. Et sekin on niin kuin tapa jalostaa sitä tuottoa osakkeenomistajille. Ja toinen on kyllä se, että kyllä me katsotaan näitä mahdollisuuksia, että niistähän ei oikein voi puhua mitään ennen kuin jotain tapahtuu, mutta se on kyllä meillä siinä meidän arsenaalissa. Ja nythän kuitenkin me on sanottu, että me jaetaan vähintään puolet tästä meidän vuosittaisesta tuloksesta. Nythän me jaettiin itse asiassa melkeinpä koko tulos ja vielä alle viitattiin sitä, että osa siitä oli sitä yrityskauppaa, joka tuli silloin aikaisemmin. Mutta että me koetaan kuitenkin, että tämä on se meidän valittu tie ja tässä on niin kuin perusteet sille meidän mielestä. Jos me ei sitten voida tehdä mitään pitkässä juoksussa, niin silloin totta kai ylimääräiset pääomat tulee jakaa osakkeenomistajille. No tämmöiset niin listaamattomat omaisuuserät ja niiden niin myötätuuli, mitä tässä on oikeastaan viime vuosina aika voimakkaastikin nähty kysyntäpuolella, niin on ehkä kuitenkin tässä aavistuksen nyt laantunut.
Oletteko te nähnyt, että onko siellä niin kuin ostokohteiden hinnat jotenkin muuttunut? Onko ostajan näkökulmasta markkina jotenkin aiempaa houkuttelevampi? No joo, toi on hirveän laaja spektri sitten, että mihin mennään ja katsotaan. Että varmasti on arvostusmielessä niin tullut alaspäin asiat, mutta ehkä meidän, niin kun miettii tämmöistä epäorgaanista kasvua, niin kyllä se strateginen yhteensovittaminen, se on se, joka on ehkä tärkeämpi kuin se hinta sinänsä. Loppukädessä totta kai hinnan pitää peilata sitä, mitä sä haet tuottomielessä, mutta ehkä se, niin jos miettii niin yrityskauppatilannetta siinä. Mutta jos yleisesti mietitään listaamattomia yhtiöitä ja niiden käyttäytymistä, niin mulla ei ole semmoista, mä en osaa sanoa, mitä siinä kentässä on tapahtunut, mutta totta kai, jos sulla on niin ollut business plan, joka ei toteudu, niin sehän on omiaan sitten vähentämään sen kohteen arvoa, koska sehän on aikoinaan joku on sijoittanut siihen sillä ajatuksella, että tässä toteutuu jonkin tyyppinen kehitys, ja jos se ei toteudu, niin silloin kai vastaavasti voisi kuvitella, että se hinta on alhaisempi. Kyllä. No, alkanut vuosi 2023 on Taalerin nykyisen strategiakauden viimeinen. Haluatko loppuun ihan kertoa, että mitkä on nyt Taalerin tärkeimmät fokusalueet alkaneena vuonna? No se on tietysti tämän strategisen tiekartan eksekuuttaminen. Eli näissä liiketoiminnoissa meillä on ne tietyt toimenpiteet, mitä me tehdään. Ehkä ylätasolla niin voi sanoa, että tietysti tämä fokusoituminen, me ollaan sanottu, että fokusoidaan meidän olemassa oleviin liiketoimintoihin, niin nimenomaan näin niiden sisällä innovoidaan. Mun mielestä hyvä esimerkki tämä energiavarastointi eli batteriteknologiat. Jos ajatellaan, että me aloitettiin aikoinaan tuulesta, tuulivoimalat, sitten me otettiin aurinkovoimalat siihen, nyt me otettiin energiavarastointi siihen mukaan. Biossa vähän sama juttu, se on lähtenyt Fintoilista, sitten meillä on torrefoitu biomassa tehdas Joensuussa, meillä on biorahasto. Eli niiden sisällä minne voidaan investoida siihen. Toki jos katsoo Taalerin niin kun asiakaskuntaa, niin tämähän on ollut hyvin kotimarkkinavetosta. Eli kyllä meidän ambitio on kansainvälistää meidän sijoittajakuntaa meidän rahastoissa. Mutta silloin tuotteen pitää olla kunnossa. Sitten kun se on kunnossa, sitten sä saat ne sijoittajat. Koska onhan se ihan selvä, että kestävä kehitys ja vaikuttavuus, niin se on nyt tullut jäädäkseen. Ja se on selvää tietysti se, että myöskin Suomen rajojen ulkopuolella on kiinnostuneita meidän tyyppisen toimijan tuotteisiin. Mutta se vie oman jalkatyönsä, mutta se on tietysti tämmöinen strateginen ulottuvuus, jolla on niin kuin merkitystä ja sitä edistetään. Kiitos Peter haastattelusta. Kiitoksia.